Tämä on Tyhjä arkki. Myös tarina ilman loppua. Luonnollinen osa äärettömyyttä. Kestävää kehitystä, joka on edellytys tulevaisuudelle. Varhaisen aamun toimituksista. Myöhäisiin iltoihin, joita et koskaan unohda. Hetkiksi, jolloin kaikki on kuten aina. Ja kun mikään ei ole enää niin kuin on aina ollut. Tyhjä arkki. Ja toinen. Ja kolmas tyhjä arkki. Suunnittelemme ja valmistamme pakkaukset ideasi ja visiosi perusteella. Jotta voit tavoitella unelmiasi. Jotta voit lentää korkealla sellaisella tavalla, joka huomioi kestävän kehityksen. Olemme olemassa, jotta sinut voidaan nähdä, kokea, tuntea ja voit erottua muista juuri haluamallasi tavalla. Haluamme olla kestävän kehityksen ja kiertotalouden mukaisten pakkausten edelläkävijä. Osaamisen, teknologian ja innovaatioiden avulla voimme huomioida asiat. Keventämällä tuotteita ja vähentämällä hukkaa voimme minimoida materiaalin kulutuksen ja ympäristövaikutukset. Valmistamme erilaisia ratkaisuja ja olemme hyviä luomaan kiertotalouden mukaisia pakkausratkaisuja. Olemme siinä hyviä jo nyt, mutta vielä parempia tulevaisuudessa. Vuoteen 2030 mennessä koko tuotantomme toimii kiertotalouden mukaisesti. Kaikki pakkaukset, jotka valmistamme, kierrätetään tai käytetään uudelleen. Meidän on pidettävä entistä paremmin huolta luonnonvaroista jokaista kuitua myöten. Ja vähennettävä hiilidioksidipäästöjämme 46%. Sitoutamme enemmän ihmisiä toimimaan kiertotalouden mukaisesti, aikuisia ja lapsia. Joten, jos tämä oli tyhjä arkki, nyt se on seuraava askel yhteisellä polullamme. Polullamme, jossa alennamme kustannuksiasi ja lisäämme myyntiäsi. Ja luomme perustan tulevaisuuden pakkauksille. D.S. Smith, Redefining Packaging for a Changing World.